Gordon. All right, all right, thank all right. Goodness, you're okay. Glad that's over. We couldn't get in till you sealed off the silo and the blast doors opened up. Regrettably true. I better let my dad know you're all right. Dad? Yes, Alex. Is everything okay? Is Gordon all right? Yes, he's fine. And thanks to him, the base is secure. Good, good. We're about to watch the transmission from Judith. We'll head right over. The Freeman must follow. Take this med kit. Take this med kit. Here, patch yourself up. Finest poet describes it thus. No. Let's go. Noni. Behind you. If you would take the Freeman from here, I can return to my place of honor at the side of the Magnuson. Sure thing. You lead the way. Thanks for the help. Lead the way. Dr. Kleiner told me that Judith headed north in a helicopter right after they got here. Shouldn't we be doing something? Are we going to be going soon? We have survived worse. Somebody. Let's go. Give a better opinion within a few hours. If the site is where we think it is, then it should be no more than... No? I'm gonna cut this short. We may have been spotted. I should never... Puta, tonto. There was no stopping her, Eli. Wait a moment. There's something else here. It's the Borealis. Good. God. Incredible! What? The what now? Aperture. The Borealis? It's real? Oh yes, quite real. Despite its almost legendary stature. Our peers at Aperture Science were at work on a project of some promise. But in their rush to beat Black Mesa for funding, they must have compromised ordinary standards of risk. We heard their research vessel had simply disappeared. Tämä on niin kuin Philadelphia experiment. And even part of the dry dock. Few believed the Borealis would ever be seen again. It should have been lost forever. Ah, but now that we've found it, we can use it against the Combine. Did you use it? That thing has to be destroyed. But think of the advantage for humanity. We can't simply waste all that potential. Black Mesa taught you anything? There's no controlling that kind of power. Well, yes. There's always a risk, Eli. But my goodness, we have coordinates, blueprints, hailing frequencies. Quite ingenious of Dr. Mossman to hide it all in the carrier way. Well, that means she's still alive up there. But if the Combine catch her, they'll tear out everything she knows. There'll be nothing left of her. But we don't know for sure. I won't take that chance. I'm going after her. Dad! Now, Eli. The only thing worse than Judith falling into their hands would be if they should get a hold of you. She may know the particulars of the Borealis, but you know everything about the resistance. Listen to Dr. Kleiner, Dad. Tietää kaiken vastaryntäliikkeestä. We'll get her back. Kleiner, where are you? Why isn't the decoder finished? Oh, fine. The code. Yes, Magnuson. It just needs a little bit longer. If you're waiting for the Combine's go-ahead, they'll soon be here to give it to you in person. I'll hurry along, Magnuson. I'll be back as soon as I finish. Dad, are you okay? Not again. Not again. I can't let it happen again. Not another Black Mesa. Dad. Yeah. Prepare for unforeseen consequences. What did you say? Dad! Okay. Sai sydäri. Sun dementio.
Ei kun toi sanoi, että unforeseen consequences, oh, yeah, niin toi sai sydäri. I'll be fine. In a minute or two. Okay. Do you need eikö G-mies sanonut sen? Joo, G-mies. Tätä sanoi se G-mies. Cup of tea. Että kun unseen consequences. Joo, piti sanoa tavatessa. Gordon, keep an eye on him. We're not going anywhere. Thank you, baby. Unforeseen consequences. Nyt se puhuu. The last time I heard those words was back at Black Mesa. You had just stepped into the test chamber when he whispered them in my ear. Tää on nähnyt kans gameja. Who I'm talking about. Our mutual friend. Holy shit. When he brought in that crystal, I knew I... Mehän nähtiin se gameja siellä Black Mesassa. The whole world went to hell that day. And now... Now he's using my little girl. Putting words in her mouth. God damn it. I should have known when he rescued her it was for his own... Pääsikö me tappaan G-mies? Ai että ois nättiä. Gordon. There's so much I need to tell you. Between us we may finally have a chance. Here you go. Is everything all right? There's nothing, honey. All right, people, change of plans. There is no way we can launch before those Striders are... Oh, excuse me if I'm interrupting tea time. Here's what Slain tuli päähän. Okay, päätä. Tyypillinen Svedo. Freeman, I believe I found the perfect use for you. Follow me, quickly. No, meille nakkihomma. Tässä on Nikola sulle uusi tietokone. No niin. Mitkä on tänne, niin... Se on aika hyvin mallinnettu kyllä. Freeman, Striders are coming. A single one of those damn things could shoot down our rocket. We don't dare launch until all Striders are destroyed. Now you've proved yourself capable, and the staff seem to respect you. Therefore, I'm putting defense of White Forest, this ingenious new weapon of mine, in your hands. Tuolle ei kannata kyllä luovuttaa yhtään mitään tuolle Flippenille. What it is a sort of sticky bomb, although cleverer than that makes it sound. From your point of view, you merely pitch the device at the Strider's hull, then blow it up. I've struggled with a mechanism for launching the device, but... Well, your zero-point energy field manipulator clears up that little problem. Now follow me, and we'll let you get in some practice while we still have time. Don't be alarmed, Freeman. This Strider's days of impaling your friends are a thing of the past. Now, out in the field, we'll supply you with all the Magnuson devices you need through the... Can't see that. They cannot explode like those you will find in the field. Go ahead and take the device out of the dispenser. Now you'll want to use your gravity gun to throw it. Mitä turvallisuusvastaava sanoo? That's right. Now toss it at the main body of the Strider. Aha. No testu taas. Good. Now, take out the firearm of your choice and shoot the device. There you go. Ah, joo. Not too difficult at this range, is it? Gets a bit harder when it's moving about and firing a ihan vaarton. Now, let's move on to a more vaarton ilotulite. Uriah, send the target to the far end of the rails. Minkälainen kaari tässä on? Aika iso. Pitkaa.
As you can see, the Magusins are fragile. They will disintegrate immediately if they miss their target. Yrittäkää nyt. Vähän alemmas. Vähän alemmas. Magnificent device, isn't it? I'll be right over here when you are ready to head up. Noni. Eihän tää niin vaikeeta ollu. Niin, sä näit mun ja ensin esimerkiksi, sit se on katsotaan viimeisenä. Ready to go. Now, every building in the valley has its own dispenser port, so we'll have ample supply of explosives. Now, I must get back to my rocket, Freeman. I'm relying on you not to squander my trust or my magnesiums. Oh, and Freeman, if you pull this off, I might just forgive you for that debacle at Black Mesa. You know the one I mean, involving a certain microwave casserole. Mä sun anteeksi antoa tarvitsen. Taken a few liberties with your car. Check it out. I added a rack for Magnuson devices back here. I tweaked your onboard radar so the combines show up red on the dashboard unit now. Plus, it'll send a homing signal to your HEV suit in case you get separated from your car. No need to thank me. Nice. Now check this map. We're right here at the south end of the valley. Rest of the gang's up north by the old sawmill, here. Head on up there, and they'll fill you in on the battle plan. I'll be staying here to watch the field and send status updates. Good luck out there. Mennä spawnaa autoja. Alright, alright, alright. Hei, siellä on mun paketti odottaa. Still no sign of incursion. Keep alert. On teille tota hiiveä, jos mä vittin. Tuossa on medikaali supplies ja tuossa tää talossa. Tänne spawnaa loputtomasti sieltejä ja helttiä. Se se saha. Se oli niinku pohjoiseen päin. Täällä ne. Joo, täällä varmaan. Löytyy. So, they've sent Freeman, have they? Good man. We've counted a dozen Striders just north of us. Our job is to keep them from reaching the base to the south. If they get close enough for one good shot at the silo, the whole launch is a bust. And in case Striders aren't bad enough, recon indicates they're being escorted by packs of hunters. Now, what I want you to do... Attention! North perimeter breach. All right, people, this is it. We have a Strider approaching from the cranes. Defensive positions, go!
Here we go. Everyone ready? We need to stop him here. Remember, keep him distracted while Freeman takes him down. Oh man, this is gonna be bad. Tää on nyt huolen Strider at the sawmill. Oh, ui jumo. Missä on Strideri? Tässä. Se on se. Mistäs tuhoa tuossa? Okei. Okay. Suomin lintu toisella puolella on. Mennään sinne toiselle puolelle. Podcast. Oh shit! Taistele! Hyvä! Yes. Keep an eye out! It looks like hunters are traveling with the Striders. They're working in packs! You gotta take those hunters out first! Now we have a Strider coming in from well, the let's tower. Do! Missä on vesitorni? Täällä on vesitorni. Mennään sinne. Mulla on yksi pommi. Täällähän se tulee. Good shit, guys. Hyvää paskaa, pojat. Taas te mistä te? Sahalta vai? Tuossa on tosi lähellä, mutta mä en nähdä sitä vielä. Voi mennä sahalta niin kuin, länsireittiä kohti tukikohtaa. Joo, pitää ehkä mennä siihen.
Joo. Meni ohi. Okei, okay, sain. Hyvä. Good shit. Magnuson will be proud. Keep up the good work. Only a few striders left. Se jalat vaan leijäile. Joo. Mistä pommeja muuten on? Niitä on näissä taloissa. Oliks niin, että tähän auton perään sai yhden pommin? Joo, mä pistän pommin siihen. Joo, mä laitoin sinun siihen. Sahalta yksi. Now we have a strider coming in from the water tower. Joo, tuossa multakin. Otetaan noin hunterit eka vaan. Auki. Ettei toi strideri pääse. Joo. Tätä niitä pommeja kyllä. Missä se on? Siellä. No vittu, mä en tätä pysty tätä liikertään laskemaan ollenkaan. Okei, siinä on yksi kiinni, ampukaa vaan siinä. Tulee. Luontainen pommi tänne. A strider has been spotted by the crane. Nosturilta tulossa.
missä se on. Selvä. Nyt aika ei kuulu ainakaan mitään. Nosturi. Joo, tulee lännestä. Sitä on 3 hunteria. Okei, kiinni on. Laitan vanikolla tähän auton perään toinen. Kyllä se menee siihen perään. Gravity gunilla vaan. Tää paikka vähän meni mäsäks, mutta... Joo. Oliko se siinä? Tuleeko nyt Strider Horde mode? Joo. Todennäköisesti. Jotta mikään ei olisi niin helppoa, niin... Tulee Super Strider, joka vaatii 3 pommia. Another Strider from the water tower. Hei, sit on yksi. Oliko missä pommeja? Niitä on näissä. Okei, tää on pii nopeempi. Mitä? Ei oo todellista. Ei tartu toi pommi. Super Strideri. Tai sitten pitää saada johonkin oikeeseen kohtaan. Se kimpos siitä. Sillä on hunterita. Tulee suoraan peissiin. Hallinta yli ja jonnekin tonne nosturien suunnalle. Nosturien suunnalle laskeutu. We have a strider coming in from the cranes. Miten? En mä vittu ymmärrä. Now there's one at the sawmill. Fuck. Ai saakeli, etkö niitä tulee sitten? Niitä on vaan 3. Strider Horde. Tää on se Horde. Mä oon tälle Water Towerille menossa.
Ah, Andrea. Ne on Water Towerilta tulossa niin eteläänpäin. Penin takana on yksi. Takana? Joo, tommonen strideri. Niin joo, hunteriltakin joo. Onko se kahden strideriin tai hunterille välissä, mutta... Saaks noita pommeja muuten noin punaisiin autoihin? Ei. Ei täällä pakettia tuollossa ole. Päästää Rami hoitelee noin hunterit. On pommi kannassa. Sääh, pahus. Ne tuossa pommi. Ei oo, kun oot pitäis ottaa sen kombinerin tuon vuoteen, niin sitten vois tappaa ne hunterit nopeammin. Joo, ne Hunterit tuhoaa ne pommit. Joo, ensiks Hunterit. Jees, mä spawnasin nyt paremmin. Olen kans. The Striders have been defeated. All personnel return to base immediately. Repeat. All personnel return to base immediately. No niin. Se oli melkoinen horde. Hei, Gordon Freeman. Freeman pelastaa kaikki.
You were amazing out there. Come on. Mulla ei riitä kehut. Ei. See, the Magnuson device performed flawlessly. I feel compelled to thank you personally for saving my rocket. So, thank you. Well, that's enough chit-chat. I've got a rocket to launch. Wow. For a minute there, I thought you were going to get a hug. Satellite payload powered and ready. Check, check, check. Let's go to the control room. We can get a great... Joo, toi ruotsalainen ei hirveästi tunteella. Joo, ei. Well, here we are again. While you were out having fun, I found an old helicopter that I was able to get working. Fun. I've got it all packed up and ready to go. Never a dull moment, huh? Wait a moment. You're detecting a payload anomaly of approximately 800 pounds. That's certainly not worth scuttling. We're back! At last. Ah, Gordon. Hell of a job you did out there, son. Let's not forget that with the Magnuson device, those Striders practically destroy themselves. Yes. Well, I think perhaps Gordon had something to do with their success. I suggest we adjourn this meeting of the Mutual Admiration Society until after we have launched our rocket. Now, I believe we're ready to start the auto sequence. I believe Gordon should have the honor. You'll hear no objection from me. It's all yours, Gordon. Oi, oi, oi. Punainen nappi. Flippeni saa. Painaa punaista nappia. Silo door is open. Congratulations, everyone. Power to main thrusters. Steady on. T-minus 10, 9, we are launching. 8, 7, 6, 5, steady. Steady. 4, 3, 2, 3, 1. We have lift off! Lift off! Yeah. We did it! We sure did. Mikä syrkä tällä oli? Yritetään sulkea sitä isoa portaalia. Now it is still too early to celebrate. We need to reach altitude and transmit the signal. Too right. The clock is ticking. We couldn't have cut it any closer if that was our intention. It is going to work, right? It has to. Once the rocket is in range of the portal, we'll be able to switch on the xenium resonator. Well, let's get outside. I'd like a better view of the fireworks. There should be quite a show. Regrettably, I can't come out with you. Magnuson and I will need to keep a close eye on the rocket's trajectory. Aren't you gonna see us off? Just as soon as this is wrapped up. I wouldn't dream of letting you go without a proper goodbye. Okay, I'll hold you to that. You too, Dr. Magnuson. Indeed. No niin, mennään katsomaan ilotulitusta. We'll catch up with you in a moment, sweetheart. Gordon, hold up a second. Dog, there you are. The more I think about that warning from our friend, the more I'm convinced it has to do with Borealis. Don't be deceived. That ship must never be used. You have got to destroy it, whatever the cost. Where are you two? You're gonna miss it. Be right there, Alex. Gordon, thanks for everything you've done. For Alex, for all of us. I couldn't be prouder if you were my own son. Now, when you get back, we've got a lot to talk about. Come on! Vähän... tulevaa piukko. Jep.
activated the resonator. This is it! Oh my goodness. Yes! Yes! We did it! We did it, Gordon! We sure as hell did. In a moment too soon. I'll bet the Combine aren't too happy right now. You got that right, sir. We've got plenty to celebrate. I wish you didn't have to head off so soon. If only it weren't so critical. It's okay, Dad. We'll find Judith and bring her back. Dog? Hey, where are you? What a nut. Don't go too far. Mitä se nyt oikuttelee? Sieltä löytyy varmaan joku tyttökoira. Tyttörobottikoira. Vai mitä? Nylkyttää siellä jotain toista robottikoira. Tää on mikroaaltouunia. Don't worry, Dad. We'll be alright. I just wish all this didn't have to fall on you, Alex. Your mother would be so proud. Dad. Come on, Gordon. The chopper's waiting for us. Thanks a lot. Pahoinpitele. I think so. Dr. Kleiner gave us the Borealis coordinates. We'll keep the hailing frequency open on the chopper radio in case Judith tries to get us. Nyt yhtä perhettä, me kolme tässä. Te kaks kriippiä, sen saatte pysyä. Oh no! Mindfucker! Yep. Voi ei. Alex! Hei! Nyt se raiskaa meidän mielet. Get away! Listen to me. Destroy that ship! Whatever it takes! Destroy it! Don't! Dad, look out! No! Kapinallisten johtaja. Hei, kutsu irti mun naisesta. Doki pelasti taas. Ja. Näin päättyy episode 2. Episode 3 ei ole. Jaa. Joo. Joo. No hei, Flippeni, mitä mieltä olit pelistä? Mikäs vitu juttu tää nyt oli sitten? No kun niitten piti tehdä episode 3, mutta sitten ne ei tehnykään. Miksi? Mä en muista sitä storia, miten se oli, mutta jotenkin vaan Valve lopetti te pelien tekemisen. Mutta hei Flyppeni, mitäs mieltä olit Half-Life 2 episodi 1 ja 2? No, kyllä mä tykkäsin. Oli, ehkä sellainen, olen vähän siis ne samanlaisia kuin se peruspeli. Et ehkä vähän enemmän semmoista tunnelmallista esimerkiksi siinä alkupuolella. Ei ollut mitään semmoisia ärsyttäviä vesikiitä ja kohtia, niin mitä peruspelissä oli. Oli opittu ehkä joistain tosiaan. Harmit toi, niin kuin ne jätti ton kesken ton tarina. Joo, niillä oli ilmeisesti tosi paljon ongelmia tässä näin niin kuin tämän Half-Life 2 tekemisessä ja episode 1 ja 2, niin ne vasten lopetti sen kesken, että et niinku alkoi kans paineet ehkä kasvaa liian suuriksi. Ja kyllähän tämä Half-Life 2 on niinku hyvin niinku uraa uurtava peli, että se on
tuonut monta tämmöistä juttua, mitä nykyään pidetään ihan niin kuin asiaan kuuluvina normaaleina. Kuuluu peliin. Mm. Mm. Joo, on tää varmasti ollut kyllä silloin ihan niin kuin johtavia pioneeripelejä. Joo, sitä on kyllä ollut tosiaan. Joo, tämähän oli huippumenestys. Tämä on itse asiassa molemmat Half-Lifeit oli huippumenestyksiä, kun ne ilmestyi. Joo, kyllä. Siis, ja Half-Life 1 oli etenkin sellainen, että sitä aikuiset miehet pelasivat. Ennen sitä niin kuin se oli tyyliin, niin kuin pelit oli vähän niin kuin nuorison ja näin edespäin. Että se silleen, niin kuin Half-Life 1 oli ensimmäinen kasuaaliräiskintäpeli, mikä niin kuin, useimmat pelasivat. Että Half-Life 2 taas niin kuin työnsi tuota teknologiaa eteenpäin, että kaikki fysiikkamallinnukset sun muut niin kuin oli huippua. Ja sitten nettikoodi myös tuli siinä mukaan, ja sitten niin kuin Counter-Strike ihan jatko periaatteessa sitten sitä, lähti vähän eri suuntaan sitten. Counter-Strike Source. Sitten tuli noi portaalit. Ja... Joo. Ja sitten Team Fortress. Joo, kyllä. Minä vuonna nämä tuli nämä Half-Lifeit muuten? 2000... Neljä olisiko ollut. Tämä episode tuli joskus, olisiko 2007 vai 2006 vai 2007? 2006 ja 2007, joo. 2004 oli tämä niin kuin ensimmäinen. Niin onhan siitä sitten ollut jo kaiken näköistä peliä, sitä ei kyllä ollut haloa sun muuten. On, mutta siis tämä on hyvin erityyppinen, ja jos miettii, että niin kuin joku Mass Effectkin on ilmestynyt niin kuin siinä. 2006. Mm. Mut ne aika hyvin pystyi jatkamaan sitä. VR... Toi Half-Life 1 VR sijoittui ilmeisesti ykkösen ja kakkosen väliin. Okei, no niinpä tietysti. Joo. Niin jo. Konbinea vastaan taistellaan. 2020 VR-peli. Joo. Mut kyllähän se... mitään tullut mitään semmoseen niinku... jotain tulkintoja, että mitä sinä niin kuin, miten toi story olisi sitten päättynyt ja ne henkilöt, kuka se geemani olisi ollut ja tällainen. No me oltaisiin menty sinne Borealikseen. Itse asiassa Half-Life 2 joku tämmöinen teknologiademo sijoittu Borealikseen. Mikä se Borealis siis oli? Siis se on tämmöinen laiva, minkä Aparture Science siis on. Siis käytännössä Philadelphia Experiment. Ulottuvuuksien välinen laiva, kun ykkösessä jo vihjattiin, että niillä oli aikaisempia portaalikokeiluja ollut. Siis oliko se joku portaali, se Borealis vai mikä? Siis se on laiva, mikä oli ilmeisesti vähän niin kuin irtautunut laiva. Todellisuudessa tai jotain, joo, rahtilaiva. Okei. Okay. Joo, se nähtiinkin sitä kuvia tuossa äsken. Niin, se oli se Borealis, okei. Okay, joo, kyllä. Mutta että siitä ei tiedä, ja ilmeisesti se olisi vaan niin kuin noussut ne myöskin laatuun ja vaatimukset ihan kohtuuttomiksi siinä kolmatta episodia kohti. Niin. No. Kyllähän sitä paljon tehty kunnianhimoisia pelejä, mitkä on myös sitten ihan... No monet on epäonnistunut, mutta jotkut on ihan onnistunutkin. Että... Olikohan sitten vaan, että jos ne niin kuin siirtyi niin kuin muihin juttuihin Valve. Että... Niin, ja Steamin kautta myy muiden pelejä. Ja... Niin, että tuota se fokus sitten yrityksessä siirtynyt. Mm. Niinpä. Monellehan käy näin, että, niin kuin, sillä, että tekee... pelejä, ja sitten ne rupeaa vaikka kehittämään pelkästään mobiilipelejä tai VR-pelejä tai tämmöistä. Lähtee vähän eri suuntaan se niinku. Ja tämän niinku ohjaaja niin, Lightlaw lähti niinku. Isot pamput päättää, niin. Niin, Lightlaw lähti myös pääsuunnitteli 2016, että sillä oli niinku 2016 tämmönen projekti nimeltä Borealis. Mut siitä ei ilmeisesti tullut mitään sitten myöskään. Onko tässä tullut niinku fanien tekemiä jotain? Fanien tekemiä Prospect on esimerkiksi yksi tämmöinen näin niin kuin fanien tekemä
ihan Steamissa myynnissä oleva kappale, missä mennään prospektiin, ollaan kapinallinen. Mutta niin kuin tähän, ja sitten itse asiassa storyin niin kuin... Mä en tiedä, onko tähän storyin, mutta siis toi Minerva Metastasis, vai mikä se oli, semmoinen ilmanen lisäosa. Niin sä... Se oli jonkun fanin tekemä. Niin sä ajattelit, että sitä seuraavaksi. Jos te haluatte ihan, miten vaan, se on niin kuin semmoinen ihan oma story. Siinä on, mennään johonkin saarelle ja sitten siellä, jonka kompine on vallannut ja sitten siellä pitää... Siellä on jotain siellä on, mitä pitää selvittää. Siinä ei ollut, niin kuin, että siellä tulee jotain radioviestejä, joiden mukaan pitää vähän niin kuin sitten tulkita, että mitä tehdä. Ja, mutta mä en tiedä, miten pitkä se on sitten. Niin, no, vois sitä periaatteessa niin kokeilla, jos se on monin peli. Sitten Deus Exää voisi myös pelata. Se on vanhempi peli, niin se todennäköisesti toimii kevyemmälläkin masinalla. Ei lankaan niin paljon. Joo, uskoisin joo. No, me ollaan nyt pelattu tämmöisiä moninpelimodeja peleihin, mihin ei ole tarkoitettukaan pelattavaksi moninpeli. Onko se Deus Ex tarkoitettu kolmen monipelille, vai onko nekin joku modi sitten? Se on kas modattu sillä, että se sinä voi. Okei. Okay. Joo, kyllä. Sitten, miten se toi Morrowindi? Kolmista, onko sekin vielä suunnitteilla? Joo, ei mun täytyisi vaan se serveri asentaa tähän uudelle kannettavalle, mutta siis se onnistuu kyllä. Siis se on niinku, siinä on niinku tehty, sekin onnistuu kyllä tosi helposti. Joo. Tämä on tietenkin Back for Bloodia. Joo, se on siihen jees. Se Ascentti, mitä me puhuttiin. Joo. Sitten on toi State of Decay. Oltiin Henrin kanssa sitä toista kampanjaa siinä State of Decayssä, se on se Trumbull välissä. Okay. Se on vähän niihkeä, kun siinä ei pysty niinku liittymään toisen pelaajan Trumbull välikampanjaan sun omilla Trumbull välihahmoilla. Että sun pitää niinku tehdä, sun pitää mennä niillä sun peruskampanja kommunityille. Aha. Että se on vähän niihkeä, jotenkin sillä että se ei niinku tunnu, se vähän tuntuu, että mä oon vaan se niinku messissä, että mä en niinku ole sellainen oikeasti osallistu siihen storyin mitenkään tälleen. Harmi. Joo, no ehkä sitä pelaa niin kauan, kun se tuntuu itsestä hauskalta. Mutta hei, niin mä tuossa niin. 5 minuutin kuluttua pitäisi jatkaa tuota striimaamista, niin... Joo. Okay. Joo. Milloin sä muuten sitä Tulua tai Sinkin Cityä striimata? Mä voisin, no siis mulla ei Sinkin Cityä, mutta Call of Tulhoa voisi huomenna. Nyt vaan toi Star Citizenin päivitys tuli just tähän näin hetkeen, niin nyt täytyy pelata sitä tänään. Joo. Ilmesty. Joo. All right, täytyy tästä lähteä. Oli hauska peli taas. Huomenna tai yli huomenna. Joo. Joo, mä oon lauantaina poissa. Saatiin nyt tämä mentyä. Niin. Joo, ei ollut hirveästi jäljellä, niin kuin mä muistin. Nämä oli aika lyhyitä osia loppujen lopuksi nämä, mutta sitä Minervaa tietysti voisi testata. Joo, ihan. Harmi nyt kun jäi kesken, mutta... Joo, no, se, mä vähän odotin, että näin käy, koska tietää, että tämä on jäänyt kesken tämän pelin tekeminen, mutta kuitenkin. Nyt se on koettu, se pettymys. No ehkä ne tekee joku paskan Hollywood TV-sarjan tai sitten joku tuon... Ei vittu, mä en kyllä halua mitään Hollywoodin tekevää TV-sarjaa tai mitään elokuvaa. Netflixi. Niin paskoja kuin voi olla. Että se on vielä paskempi. Falloutista on tulossa, siis Bethesdan Falloutista on tulossa TV-sarja Netflixin kanssa. Joo, Falloutista on tulossa ja Bloodbornesta ja mä oon molemmista erittäin huolissani, mutta mä oon päättänyt sillä, että kannattaakin että olla. Se on todellisesti paska, että mä en anna mitään odotuksia niille kummallekaan. Se Witcher TV-sarja oli ihan hyvä, mutta niin kun siinä oli muutama ärsyttävä piirre, muun muassa se, että hypettiin edestakaisin siinä aikalinjassa kertomatta, että mikä vuosi on, mikä niin kun sekoittaa kaikki, jotka ei ole lukenut kirjoja, muun muassa. Joo, no sanotaan näin, että niin kun Netflixin sarjasta, niin se ei ollut niin ärsyttävä kuin ne yleensä on. Ei, siis se oli ihan sillain,
se oli ihan ok se Witcher-sarja. Siinä oli tietenkin tehty semmosia asioita, mitä mistä mä en taas tykännyt. Niin kuin mun ymmärrys on se, että ne kirjat on niin kuin eurooppalaista, niin kuin, tai ne sijoittuu niin sanotusti Eurooppaan, se maailma on niin kuin Euroopasta pohjattu, niin keskeinen fantasia. No ei se varmaan afrikkalaista, tai intialaista, tai aasialaista, kö? No kun se on taas fantasiamaailma, niin ei voi, mutta siis kyllähän... Ymmärrätkö, mihin mä tähtään tällä? No joo, se on siis puolalaista dark fantasiaa, ja kyllähän se näkyy siinä, niin. Että se on puolalainen. Niin, että se niinku, eikö se, nämä Nilfgaardit ja muut, niin sanotaan näin, että ne maat ei ole Afrikan maita, tai siis ne kaupungit ei ole Afrikassa, ja valtakunnat, ne ei ole niinku Afrikassa. Nilfgaardi on siis Venäjä, ihan suoraan. Niin, ymmärrätkö, mihin mä tähtään tässä nyt? Mä en sano sitä ääneen, mutta mikä sua siinä nyppi sitten, että se oli eurooppalaista fantasiaa? No kun se ei ollut. Ne otti sitä, se oli just tämä, kun Hollywoodissa se vakin diversiteetti ja ideologia menee kaiken edellä, niin sitten ne ei voi tehdä TV-sarjoja, missä on vaikka, niin kuin nyt tehdään toi Tarsulmusten herrasta uudestaan Amazonille. Aijaa. Niin veikkaatko, että siis elokuvat on täynnä pelkästään valkoisia näyttelijöitä. No uskotko, että nyt tänä päivänä Hollywood tekee TV-sarja Lord of the Ringsistä, missä siellä on pelkästään valkoisia näyttelijöitä? Niin mikä toi oli toi ongelma sitten sen Witcherin kanssa? No just se, että siellä oli niin kuin hahmot oli niin kuin ei ollut etnisesti valkoisia, niin kuin eikö niissä kirjoissa niin ole? Ei, niin Trissi oli ihan oikeasti niin kuin... kirjoissa tumma hipiäisempi. Se on vain tietokonepeleissä jostain syystä valkoiseksi. Siis kuka oli? Trish, ainakin se. Ai Trish oli tumma, siis miten tarvitaan tummalla? Siis tumma, siis punahiuksinen, tumma ihoinen. Se oli ainakin siinä TV-sarjassa niin kuin kirjoissa. Joo. Se on siis TV-sarjassa se oli oli tumma. Joo, mut siis tietokonepeleissä oli valkoinen. Eikö Jennifer ollut kanssa niin kuin Jennifer oli muistaakseni kanssa tumma. Ei, valkoinen ihonen. Niin. Jes, mä lähden tästä hei striimaamaan. No ei se ollut, mutta joo, okei. Okay.